Eikö no ihan mahtavaa, että olette tullut tänne. Nyt me lähdetään siis testaamaan mun valitsemani vaihtoehto Likkojen lenkin lyhyeksi reitiksi. Ja kommentteja saatte mielellään antaa, että onks tää niinku ok. Ja 2008 vuodesta lähtien me on tehty valtavasti töitä sen eteen, että meidän tapahtumaan voisi osallistua ihan kaikki. Me halutaan olla Suomen paras naisten tapahtuma. Ja me ollaan tehty töitä sen eteen, että tapahtuma on fyysisesti esteetön. Sen lisäksi meille tulee web-projektin kautta ammattilaisia avustajia tuonne reitin varrelle. Meidän tapahtuma palvelee viittomakielellä kaikki osa-alueet, plus myöskin kaikki konseptit puhutaan viittomakielellä. Oikeasti mä haluan toivottaa kaikille, että tervetulleet 20. elokuuta Likkojen lenkille ja invalidien yhdistyksen jäsenenä teillä on vielä edullisempi osallistumishinta. Että tulkaa mukaan ja vietetään hauskaa päivää. Kiitos teille. Kerro Kirsi vielä, mistä tästä tapahtumasta on, niin kotisivut, mistä saa lisätietoa. Hei niin, jo tosiaankin. Tapahtuman verkkosivut www.likkojenlenkki.fi ja kautta Oulu, niin sieltä löytyy niin kuin tapahtumasta tarkempaa infoa. Plus myöskin siellä on esteettömyysosio, josta löytyy kaikki ne osa-alueet, jotka täällä Oulussakin tapahtumassa on niin kuin esteettömästi suunniteltu ja toteutetaan. Eikö niin Kirsi tähän loppuun, että tää on aika huikea rata. Komiat maisemat tai esteetön, pääsee pyörätuolilla, pääsee rollatuolilla liikkuu 2,8 kilometriä tapahtumia siinä välilläkin. Kannattaa lähteä messiin. No kyllä kannattaa lähteä messiin ja me toivotaan tietysti, että saadaan vielä etelän liikkujakin. Tulkaa mukaan. Tervetuloa 20. elokuuta. Raatin valtaa naiset.